Olemme viettäneet Katuvan kanssa hiljaiseloa viime heinäkuusta asti. Silloin olimme erittäin maistuvilla Finhits-festeillä Porissa. Ja siitä sitten jäi tällainen pieni taantuma päälle. Ja meillä on ollut tähän asti yhdet koko bändin treenit koko syksyn aikana. Mutta Katuvan leirissä tapahtuu jälleen. Tulossa on Paitoja, biisi, keikkoja, promootiokuvia ja videopäiväkirjoja. Seuratkaa päivityksiä MySpace-sivustollamme www.myspace.com/Katuva. Ai niin. Oritti Piccolo tekee esituotantoa tällä hetkellä Pattajalla. Hänet upotetaan.